Nespa! Ei voi ajaa pihalle tollasessa paikas. Ei oo pihalla. Ei kulje. Toimi. Nyt päästään noususähköön. Pahin piikki on jo ohitettu. Oi! Ei Taistele, poika, taistele. Tee jotain. Tää on varmaan joku Virgini. Liian pieni tankki, se ei päästä täyttä rinkiä. Ei pysy! Meni pihalle. Laitais uudestaan, jos se on vaan likainen se. Pahin muista. Oi. Ja takaisin. Ja jarrutetaan niihin kurveihin. Siipi meni passiin. Mä teen tumpit saatana. No se oli rallikaato. Sähköteknisesti rata on kelvollinen. Hei, yli rinki ajettiin, kiitos. Menes nää pemat.